Siirtää kohti boksia, pallo Kipponen takaisin, Jorginho pompittaa sen sitten verkkoon. 2-0 lukemat 52 minuuttia, Ilves suplaa johtonsa. Kallinen joutuu nyt vaarallisesti palloa kuljettamaan omassa päässä ja Jorginho laukoo pallon maaliin! Ilves siirtyy Oulussa 0-3. Söderbeck hakee Jorginho. Jorginho laittaa Haaralalle! Tilanne 3-1! Lyhyen ajan sisään! Ilves tekee! Kutsutaan boksista pois. Sen jälkeen Jorginho saa kuitenkin uudestaan pallon itselleen. Lähettää uuden keskitykseen! Ja onpa komea osuma! Alamyllymäki, mikä pusku takaa kulmaan. Ilves tietysti hyvä torjunta. Se kulman potku, jota Jorginho antaa sinne keskelle! Miettunen! Taas! Toista kertaa Cupin loppuottelussa, toista kertaa onnistuu maalinteossa ja kapteeni tuo Ilveksen nopeasti taso. Alas, Ilves sitä pyrkii puukkomaan. Jorginho haastaa sitten siinä. Haastaa. Hyvä puolen vaihto Jorginholle. Jorginho, hyvän näköinen keskitys tulee sinne. Vastassa tuossa oman boksin liepeillä. Jorginho löytää tilaa sieltä. Kiertävä laukaus lähtee, mutta... Poikittaa syöttö Jorginho. Jorginho latailee vasuria, laukaus lähtee ja Ward joutuu tippeen. Kääntö laitaan Jorginho. Jorginho keskitys. Takatolppaa kohti Barnett Williams. Jorginho. Jorginhon keskitys siihen puskemaan Haaramassa palloa kentälle Jusif Musta. Auhitettua pallon Jorginholle. Jorginhon keskitys päätyy viivalta, sinne nousee tyylikkä. Savolainen pyytää taskussa palloa itselleen, päästään se lopulta läpi Saariselle. Saarinen pääsee ajamaan kohti boksia. Jorginho liukuu siihen ja kulmapotku on. Pallas pelaa Onni Suutarille. Suutari pelaa vielä keskustaa. Lukinias pyrkii tähän liukumaan. Nyt tulee kuitenkin Klesio murtautuu. Ja hienosti Jorginho pysyy. Jalkaansa. Niklas Jokelainen vasemmalla laidalla myöskin mukana. Jokelainen kääntää keskustaan. Siinä on paikka. Maissa pallo. Ja tämä pallo pomppii Starko. Tää pallon oikeaan laitaan. Siellä on Jokelainen. Jokelainen oikean jalan keskitys. Jorginho pää väliin. Pääpallotaistelun Tatu Miettunen kuitenkin hoitaa erinomaisesti, tulee tuohon tilanteeseen. Irvis leikkaa kohti keskustaa, lähettää laidanvaihdon oikeaa laitaa kohti, siellä on Jorginho väli Kostasille. Staro Kostas. Puolittain ohi Miettuselta sitten Jorginho paikalle ja liukuu pallon rajoista yli. Jorginho on sitä mieltä, että pallo osui viimeksi. Terävästi Alamyllymäki ohjaa alkuun kimppuun, mutta Natu saa pelattua pallon oman joukkueensa haltuun Jorginholta. Mäki yrittää laitaan, Haarala tekee liikkeen linjan taakse, mutta Honka pystyy tuon syötön pysäyttämään. Ja nyt sitten lähtee Ilveseen uudestaan. Jorginho lähtee nostamaan keskeltä Jairille Jorginho, hankala pallo. Portugalinen pystyy kuitenkin pitämään pelivälineen alla. Nyt alkaa sitten Ilves-kannattajien ääniänteetkin aueta tuolla pääkatsomon reunassa. Alamyllymäki. Vähän tulee uskoa Lahden hyökkäyspelaamiseen tästäkin. Saa pidettyä pallon lopulta sivurajan oikealla puolella. Jorginho nyt kuitenkin pallon pääsee nappaamaan. Ja nopeasti tästä Ilves myöskin pyrkii kääntämään. Jorginho pudottaa Sarja on saatu pelattua, niin ne käynnistyy maattelutauko. Nyt lautalla saukaa. Lopes yrittää sitten